No niin, morjesta taas pitkästä aikaa. Tänään availlaan vähän keissejä CSGOssa. Ei muuta kuin itse asiaan. Siellä olisi muutama breakout ja muutama e-sportsi. Toi Vanguardi jätetään kyllä avaamatta, koska ne on aika perseestä. Mutta joo, lähdetään liikkeelle vaikka näistä. No joo. Toi Jaguari kyllä kelpaisi tuolta. Tai toi kurkkipuu. Ja tumma vesi. Ei. Mutta taas tähän väliin tommonen breakout ja haetaan se M4A1S Syreksi sieltä. Vittu. Kyllä! Tää ei kyllä minkään arvoinen, mutta kuuntekin oli vähän mitä oli, mutta katotaas. Kenttäkokeilu joo. No, mutta punainen. Olen ylpeys. Olen oikeesti ylpeys. Sitten se Syreksi vielä. Supernova. No on toki parempi kuin ei mitään. Jaha. Okei. Kumpi? Toi. Koden. Noin. Perusveitsi. Norsun luu. No hyvin nää suomalaiset näillä skinellä välillä. Scar. Syke. No joo. Ei ku väärä keissi. No niin, please. Oi, siellä meni jotain. Ja Mac-10 ultravioletti. Poikani, hyi vittu. Last one. Please. MB7 urbaani uhkaa. Huikee. Tähän vissi ilkkavaraa. Jees. Mutta semmoiset setit tällä kertaa. Saatiin yksi punainen win. Ja morjens.